Maximus 85 seuraa. Otetaan pikainen erä tätä Oksuken Not Included. Meillä viimeksi vähän katkes tuo nauhoitus, mutta onneksi huomasin sen vähän ajoissa, että meillä oli rakentumassa jonnekin tänne asti. Eli tää tuli sillä lailla valmiiksi huone. Ja ei taidettu muuta ihmetellä sen kummemmin. Taas tuolta nyt vielä toi harvestoida, joko sen sais, ei saada vielä sitä pois. Pitänyt vähän niinku... No, lähti ne käyntiin. Pitänyt nämä vielä se, että kun saadaan harvestoitua pois, niin otetaan sitten vasta. Tuolta on vähän roskia. Samoin kuin toi tarttis tyhjentää. Vesi tuntuu kiertävä ihan hyvin, ei sitä kuulu niin kauhean paljon. Ja suurentasko jopa. Miten se menisi, jos tosta suurentas? Jos me täältä alapuolelta tehtäis tohon lattiaan. Vaikka kaksi kerrosta. Jättäis kaksi kerrosta tohon väliin, niin tohon. Vessahätä. Voitte ne tosta ottaa pois, niin päästä vähän paremmin kulkemaan. Eikö tuolla H-kirja? Eikö se on T-kirja? Eikö se olikin jo? Oksuken, jaha. Pistetäs toi. Niin kun oksukeeni on liian pieni. Mikäs se on tosa? No täällä on kyllä isot määrät. No pistetään toho. Pitäisikö me toho ja toho? Kai me samaa kohtaa tännekin. Saatais vähän tota happea tuolta alueelta pois. Tonni 700. Nyt tota määrää, mitä vettä nyt menee, niin pitäisi olla, kun tuolla meillä on vesivarantoa täällä. Tässä on täysinäiset likaset vedet kylläkin, mutta... Tasolla on yksi tommonen ja... Viilentää kaasut. Viilentää kaasut, mutta toimittaa lämpöä. Toi poistaa vähän lämpöä. Onks mennyt lämpö? Varmaan se kaasuventtiili. No varmaan sitten tosta kaivetaan, niin päästään käsiksi sinne. Joudutaan varmaan täältä kerran putkistot vetämään.
putkistot vetämään tälle puolelle. Tätä mä en tiedä. Millain tää filtteri mahtaa toimia? Slaimille kannattaa varmaan tehdä. Onko tää on jotain? Ei, no tossa olisi artisti vitosen kompatti, ei. No, tätä on mennyt se sitten vielä. Nyt sitä annetaan olla tämän jälkeen. Mihin me sun makuupaikkas laitetaan? Mä sen nyt tonne. Ruokaakin alkaa olla sillä lailla, että ottais varmaan pikkuhiljaa. Mielaisia. Oliko se? Tuolla ei oo mitään ja täällä on 5 kiloa. Vieläkin odottaa tota. Okei. Okay. Ei saanut nukuttua kunnolla. Okei, okei. Mitäs tohon kanssa taili, kun... Aha. Näköjään tohon liitoskohtaan ei saa laitettua. No. Toi vetää nyt overheattiin, niin pitäisikö mennä... saada tota laitettua. No noit osa kyllä kehittyy. Tekis mieli tolle se tuulet, että me saatais tämä nyt harvestoitua pari kertaa. Kolmekymmentä kiloa jäänyt tuottamat happeet. Meillä menee aikaa nyt kyllä tähän hakemiseen. Niin aikaa siellä alkaa. Sosu osaa olla kyllä. Kyllä kuluu taas ihan eri tahtiin. Pitäisikö meidän toinen tommonen... Voitettaisko me sillain, kun... Itseasiassa nyt se on alkanut menee. No, tossa. Pistettäis tää tänne alas. Hetkonen. Eikö se oli tuolla? No, pistää tää tänne alas. Mitä se vaatii noin putket? Just tollain. No. Nyt me voidaan
oikein yhdistää sillä sillä. Pitäisikö me yhdistää täältä oma pumppu näille? Mitä me sillä lailla tehdä, että me saadaan täältäkin tää tavaraa joskus pois. Elikäs. Tuosta tuohon ja sit sähkö. Näyttää noin aika iso 27 kiloa. Tietysti tääkin kuluttaa tätä. Ei niin, kun meillä on tosa tuo ilmalukko. Siirretään ilmalukkoa vähän taaksepäin. Poistettiin lattiaa kerran, että tossa tulee tommonen loivempi. Tietysti tässä käy se, että tuolta tippuu happi tänne. Ja kyllä kaikki muukin epämääräiset siinä pitäisi tippua. Mutta Sosualla jo. Ehkä pikkuhiljaa tarvitsisi tuo hydrogeenikin. Sähkön tuottoa. Tässä meillä ei taida olla ne kehitetty vielä. Ei oo. Saadaan täältä hydrogeenia vaan pois. Saadaan sitä kautta sähköä. Jatketaan. Vieläkin kolme harvestia. No. Voikin. No annetaan nyt vielä olla, kun hapetuotto on niin pieni. Vähän, että saadaan hommia eteenpäin täällä. Ja toinen kuljettaa vettä ja 13 vielä tuolla isommalta researchiin. Ja niin, tää uusi kaveri. Sä et tuu researchaamaan. Tinkerin. Ja sä hoidat ainoastaan ton taidehomman. Kompostika ei oo kauhees tarvi. Sä et voida generointiin. Ja et ehkä nyt rakennakaan. Kaivauksenkin voit antaa muitten hoidettavaa tällä kertaa. Unohdetaan nyt noin, paitsi tota ei unohdeta, mikä tänne piti laittaa. Mennään tossa hakemisessa niin kauan aikaa. Heti alkoi edistymään nämä projektit. Nämä toitettiin tehdä obsidianista näköjään. No, se nyt ei varmaan haittaa, jos obsidianista
tehdään se. Jaha, siellä olisi kans ruokaa valmista huomista varten. Hyvä, hyvä. Joo, no. 7 000 kuluu päivässä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eli sieltä saadaan yhden päivän. 9. Kaikki tänne. Kuinka paljon sieltä tulee tää loukkuja? Jos prioret nostettais nämä nyt, että saatais teille vähän sitä happea ennen kuin siinä alkaa isommin se ongelma. Nousee, mutta se johtuu varmaan, kun hapepaine laskee, niin tuo pääsee leviämään, paine painaa sitä enemmän kasaan, mutta nää nyt hoitais nämä täältä. No niin, nyt se tulee valmiiksi. Tarvitaan vielä vettä, joten me tarvii nostaa tämän tärkeyttä. Alkaa tapahtumaan. Sieltä tulee hieno obsidia, niin itse asiassa nyt se vaihtuu. Saatiin pumppu käyntiin ja sit saadaan pian happea. No 14 kiloa ollaan tuotettu. Okei. Okay. Me voidaan poistaa toi, ettei se vie yhtään ylimääräistä meiltä. No mä uskon, että loppuisko toi sit, jos tää menee täyteen täällä? Toikin näyttää kyllä niinku pumppaava. Kyllä nyt siinä on niinku, eikä tässä nuo karbondioksidia, niin annetaan sen olla. Vaikka toi vesi nyt menis tollain, niin nyt meillä on sen verran, että tossa on pieni kasa. Et me nähdään piakkoin, että työntääkö se hydrogeenin tonne ylös. Paljostosa on, se taisi ottaa 5 kiloa ylös. No 5 kilosta tulee tonni. Ja nyt on jo 21 000. Noin 70 kiloa, nyt tulee jo hyvin happea. Tarvii vaan alkaa. Kyllä meillä vielä on vettä, kun täälläkin on. Tää happea saa tänne eteenpäin tuolta huoneista. Sitten seuraavaksi varmaankin. Projekti on nyt vähän jäänyt tollain vähän kesken, mutta tai vähän hitaan puoleiseksi.
Saataanko me tuo alue tosta? Ja no, otan nyt vaikka kaikkia materiaaleja. Vaan kupari kyllä. Täältä voisi aukasta lisää, niin saatais kuparia varastoa. Siinäkin on sitten Millwoodi edessä. Nyt voisi toisaalta kaivaa sieltä poiskin. Vieläkäs silti sähkön tuotto. Siinä on 800. Epäilen, että ei riitä, koska 240. No, sen verran tulee, mitä kerkee. No, nyt seuraavaksi tehdään sitten vaan toi hydrogeenit. Itse asiassa me saatu homma valmiiksi. Joten annetaan sitä hydrogeenia sitten hoitamaan eteenpäin. Ja sitten me voitais aukas tämä. Nyt saatais hiiltä. Jos tänne asti tän kaivais. Saatais noin kaikki tästä talteen. Vessahätä, mutta miksi et sä sit menny? Jos sut tuli vessahätä, niin miksi et sä menny punttipaikalle? No ehkä ton takia. Vähän ikävä se on vessas käydä, kun ei saa huudeltua. Joten pumppu päälle ja vettä. Vettä pömpeliin. Pääsee toiset suihkuun ja muihin tarpeisiinsa. Ei tarvitse ihan lattialle päästää. Nyt taitaa olla vesi päässyt. Se menee suihkuun vielä, no niin nyt on vessassakin. Vessassakin sitten vettä ja täältä saadaan pumppu käyntiin. Eikö tosta saanut? Unreach. Oikein kyllä tarvita ketään. Can't dig. Okei. Okay. Riekool. Tuo saa lattia tehtyä tonne ja ei tähän nyt tarvi kauhean. Iso tota alue, jos me tosta vedetään seinä, niin putki tosta. Me vedetään me tikkaat ja tosta putki tota seinää pitkin.
onks tää pinta nyt noin paljon laskenut? Se on täällä kiinni näissä. Tänne ylöspaikka päästy. Vedetään tonne tailit. Ei sieltä seinästä pursuu mitään ylimääräistä. Okei, siinä olisi vähän parempaa. Nestettä. Tää filtteri, millaista tää toimii? Tosta ulos, tosta sisään. Katsotaan miten se tosta toimii. Kupaniin valmistus. No, mixed combo sending it in separate by mingling. Mutta ei tässä ole mitään, että mitä kaasui. Okei, okay. En tiedä saako sitä itse sit määritelty, että mitä. Tässä taas tuo pumppu hetkessä. Mikäs pois käytöstä, niin saadaan myös tuota sähköä säästettyä. Jaha, täällä on pieni vuoto käynyt. Jaha, itse asiassa puska on nyt siitä syöty pois tai nypitty. Tämä päivä tästä vielä, mutta tosuol. Stepped contain water, niin tähän likaseen veteen. No, sama juttu tuolla. Jos 20, eli pian saadaan sieltä vähän sähköhelpotus, niin sitten saadaan nämä ehkä jopa pois noista sähköpyöristä. Sitten meidän tehdä, jos tulee seinä, niin tikkaa tosta alas. Tosta pois, niin sitten ne pääsee täältä keräämään resursseja sitten sen enemmän. Tosta vielä pääsee hyppäämään tonne. Tästä ei mahtaa odottaa. No. Vähäksi aikaa tän hierontaa.
se homma edistyy sieltä. Graniittia saatiin melkein tonni. Siinä oli 900 jotain. Oliko kenties 920 kiloa. Täällä homma edistyy kans. Taas miten se 30 kiloa tullut happea. Ei siinä kauheasti tuota puristanut tonne. Muuten aika hyvin. Se nyt helpottaa sit kun saadaan researchi kuntoon siitä suhteen. Tää on vaikka noi tosta ja toi. Tuolla ei ollut mitään sen ihmeellisempää. Okei, pistetään nyt paussi tähän ja katsotaan. Carbon, carbondioklorin, kontteimet, oksygeeni, kopperi, kultaa, heliumi, rautaa, merkkuri, oksyke, propeini, steami, stiili. Kylläpä täällä on paljon. Gas output, niin kaikki. Filtteret, gas. Niin se ottaa jonkun pois. Mites toi härveli tuossa niinku... Miten päin se siinä on? Missä se on? Eli valkoinen on niinku output, ihan normaali outputti. Violetti on ainoastaan se, se mikä, eli tämä, minkä se ottaa sit sieltä pois. Mitäs meillä kertyy siihen huoneeseen? Tuo noin niin. Eikö tän mahda kertyä tätä karbondioksidia, kun joku tulee juoksemaan ja sit ehkä tosta patterista? Eli pitäisikö meidän koittaa, karbondioksidi tulee tosta välistä pihalle. Mihin me se tungettas? Vai pitäisikö tehdä ihan kokeellinen, ihan pieni huone johonkin? Vaikka toho. Ja niin se vaatii sähkönkin tänne. Sitten meidän kannattaa se filtteri laittaa kyllä jonnekin tänne ylös. Niin otetaan se sieltä pois, koska täältä saadaan sähkönkin. Tarkoitus on toimittaa kerran. Happi tänne. Sen pystys kyllä tekemään se filtteröinnin sillä lailla, filterin kautta. Saatais pelkästään happi sit tänne. Okei, mut nyt tuli päivä täyteen. Niinku taisin sanoa, että tehdään tää päivä vielä. Joo, 35 minuuttia menny. Ei mitään. Maksimus kiittää, kuittaa, pysäytetään vielä tohon, ettei mennä yhtään eteenpäin. Tosissaan, minä kiitän, minä kuittaan. Jos tykkäsitte, peukkuu, tilaa ja hommat edistyy taas eteenpäin. Ei mitään, nähdään taas. Moi moi!
standing side by side, and we'll carry on until all the fire's gone, blown away, away to lands beyond.